Ja tämänkertainen tiivistelmä käsittelee imperialistisia valtoja. Tämä ikään kuin täydentää sitä imperialismi tiivistelmää. Tässä on Wikipediasta otettu kartta, joka on vapaasti käytettävissä, mikäli lähde ja tekijät ilmoitetaan, ja tässä ne ovat. Tämä löytyy tosiaan suomenkielisen Wikipedia imperialismia käsittävästä artikkelista. Tämä on hyvin havainnollinen ja havainnollistaa oikein mainiosti sen, että mitä ne imperialistiset vallat olivat ja mitä se imperialismi tarkoittaa. Ja tästä näkyy just, että eurooppalaiset alistivat tosiaan suurimman osan koko maailmasta. Että vaikka tuo Etelä-Amerikkakin tuossa on niin kuin aluetta, joka on itsenäinen tai joka ei kuulu mihinkään, niin siitä huolimatta on muistettava, että Espanja ja Portugalihan olivat pitäneet Etelä-Amerikkaa siirtomaanaan niin kuin 1500-luvulta lähtien, ja sitten 1800-luvulla nämä espanjalaisten jälkeläiset niin kuin päättivät itsenäistyä ja katkasivat siteet sinne merten taakse, mutta kuitenkin, että tämä oli niin kuin hallinto tai johtoeliitti siellä oli niin kuin tämmöistä eurooppalaistaustasta. Periaatteessa myöskin nämä kuuluu tähän eurooppalaisten alistamaan alueeseen. No jos näitä imperialistisia valtoja katsotaan, niin ensimmäisenä pitää oikeastaan mainita nämä jo mainitut Espanja ja Portugali. Että nämä aloitti sen siirtomaavaltojen haalimisen silloin 1500-luvulla. Kolumbushan, jonka kerrotaan löytäneen Amerikan, niin hänhän toimi Espanjan laskuun, ja hän niin kuin alisti nämä löytämänsä alueet sitten Espanjan valtaa, ja häntä seurasi tietysti konkistadorit ja muut veikeät heppulit, jotka kukistivat Meksikossa sijainneet Aztekien imperiumin ja muut valtakunnat, ja sitten Perun Inka imperiumin ja näin. Portugalille tuli Brasilia, ja tämä Etelä-Amerikka on niin kuin näiden valtojen pääasiallista temmellyskenttää. Mutta sitten tosiaan se merkitys hiipuu, eikä ne ole sillä merkittäviä enää 1800-luvulla. Tietysti niille valtioille, joita ne pitivät hallussa, niin niille ne olivat merkittäviä, mutta että niiden merkitys niin kuin yleisesti ottaen väheni siinä vaiheessa, kun ne Etelä-Amerikan siirtomaat itsenäistyivät niiden alaisuudesta. No sitten, niin kuin nähdään, niin näitä siirtomaavaltoja oli huomattavasti. Englanti ja Ranska täällä nyt niin kuin merkittävimpinä. Et kannattaa ensin varmaan katsoa Englantia, ja aluksi englantilaisten mielenkiinto kohdistui sinne Pohjois-Amerikkaan, sillä Kanadan alue, samaten nämä Yhdysvaltain tai nykyisten Yhdysvaltain itärannikko, josta sitten tosin ne siirtokunnat itsenäistyvät, ja osittain sitten tämän vuoksi, kun Englanti menetti ne siirtomansa siellä, tai nämä tuottoisat siirtokunnat siellä Amerikan itärannikolla, niin sen takia sitten ne joutuvat suuntaamaan sitä mielenkiintoa muualle. Pitää muistaa, että Englantikaan ei ollut niin voittoisa ja menestyksekäs alusta lähtien, kun monesti niin kuin annetaan ymmärtää tai miltä näyttää, että itse asiassa alun perin olivat menossa, tai jos lähdetään ihan sieltä todella kaukaa, niin Kolumbushan tarjosi alun perin palveluksia englantilaisille, mutta englantilaiset eivät niitä ottanut vastaan. He sanovat, että kiitos vaan, että me ei tarvita meritietä Intiaan. Yhtenä selityksenä tarjotaan sitä, että englantilaisilla olisi ollut jo tieto siitä Pohjois-Amerikan mantereesta ja siitä, että sieltä kautta ei Intiaan päästä. Tästä on jonkinlaisia viitteitä, että siellä olisi kalastustukikohtia ollut. Ja joka tapauksessa sitten, kun Amerikka löytyi, niin englantilaiset alkoi levittäytyä sinne pohjoisosiin.
He joutuivat kilpailemaan siellä muidenkin kanssa, esimerkiksi hollantilaisten ja ruotsalaisten kanssa, ja loppujen lopuksi onnistuivat päihittämään nämä. Ranskalaiset tosin levittäytyi sitten osaan Kanadaa ja sinne Pohjois-Amerikan keskiosiin. Kaikkein mieluiten englantilaiset olisi mennyt kuitenkin tuonne Tyynelle merelle, siellä Maustesaaret, etenkin, tai niin, no, Maustesaaret ja tee houkutti suuresti, mutta he kävi pitkän ja verisen sodan hollantilaisia vastaan ja ottivat näiltä turpaa oikein lahjakkaasti. Etenkin muskotti oli semmoinen, mistä taisteltiin kovasti, ja hollantilaiset kontrolloivat sitä Tyynenmeren maustekauppaa, ja englantilaiset joutuivat ikään kuin tyytymään siihen Pohjois-Amerikkaan. No sitten kun Pohjois-Amerikan siirtomaat meni, niin sitten he levittäytyivät sitten kohti Afrikkaa ja Aasiaa, Australiaa. Näistä oli tieto jo aikaisemminkin, mutta sitten näihin suunnattiin entistä enemmän paukkuja, kun se piti se Pohjois-Amerikan menetys korvata. Intia oli hyvin tärkeä, siitä kilpailtiin Ranskan kans kovastikin, ja oli aivan kiikun kaaku, että kummallekko se sitten kaatuu. Alun perin Intian kauppa oli niin kuin portugalilaisten hallinnassa, mutta sitten kun Portugali menetti mahtiaan, niin sitten englantilaiset ranskalaisten kanssa kilpailtuaan saivat sen. Tähän liittyy se, että Intia hallinneet mogulit, eli tämä muslimiruhtinaat, niin heidän aikansa kuluu keskinäisiin riitoihin ja sotimiseen, ja englantilaiset tuki tasapuolisesti kaikkia niin, että saivat aina yksi kerrallaan kukistettua ne ruhtinaat, ja sitten loppujen lopuksi saivat se Intian hallintaansa. Tosin tässä yhteydessä kannattaa muistaa se, että englantilaisten rahkeet ei missään vaiheessa riittänyt siihen, että he olisivat varsinaisesti hallinnut niin kuin suoraan koko Intiaa, vaan että heillä oli hyvin paljon tämmöisiä paikallisruhtinaita, jotka toimi heidän vasalleinaan, eli siis niin kuin toimivat alueen pomona, ja sitten englantilaiset vain niin kuin, tai ikään kuin, niin kuin tukivat heitä ja sallivat heidän olla siellä pomona. Ja että he hallitsivat niin kuin englantilaisten avulla, mutta toisaalta sitten taas englantilaiset ei olisi pystynyt mihinkään sillä alueella ilman sitä paikallisjohtajaa, että tässä niin kuin molemmat hyöty toisista, ja tietysti alamaiset sitten kärsi. No, Afrikassa merkittävä oli tämä Cairo Cup-kaupunkisuunnitelma, eli tavoitteena oli tosiaan tämmöinen Afrikan pohjoisosasta Egyptistä sinne Etelä-Afrikan kärkeen saakka ulottuva yhtenäinen siirtomaiden ketju, ja sen olisi kruunannut sitten vielä junarataa sieltä pohjoisesta etelään, että junalla olisi pystynyt huristamaan koko mantereen läpi ja olemaan pelkästään brittiläisessä imperiumissa. Ja tämä melkein onnistui, mutta saksalaisen peijakkaat onnistuivat haalimaan sieltä Afrikan itärannikolta juuri sen verran maita, että tämä sitten epäonnistui, tai ei toteutunut ennen ensimmäisen maailmansodan päättymistä. Ja sitten kun ensimmäinen maailmansota päättyi, niin sitten englantilaiset kylmästi anastivat Saksan siirtomaat sieltä Afrikasta, että kun tämä itärannikon Tansania siirtyi heille, niin sitten se Cairo Cup-kaupunkisuunnitelma toteutui. Englantilaiset oli tietysti onnesta litteenä tässä vaiheessa. Meillä oli tosiaan tämä sanonta Rudyard Kiplingiltä saatu, että aurinko ei laske brittiläisessä imperiumissa. Ja sehän tosiaan tarkoitti sitä, että kun brittiläisen imperiumin osia oli joka puolella maailmaa, Tyynellämerellä, Aasiassa, Afrikassa, Pohjois-Amerikassa, Euroopassa, Etelä-Amerikassa, niin silloin aina jossakin päin imperiumia paistoi aurinko. Ja tämä oli vähän laskentatavasta riippuen suurin tai yksi suurimpia valtakuntia sitten ihmiskunnan historiassa. Silloin 1900-luvun alussa tämä oli kaikkein laajimmillaan. Ja sitten pikkuhiljaa se alko kutistua. Niille siirtomaille myönnettiin erilaisia vapauksia. Osa sitten vapautui ihan kokonaan. Ja sitten toisen maailmansodan jälkeen niin
käytännössä suuri osa näistä siirtomaista itsenäistyy. Tässä vielä kartassa näkyy tuo vaaleanpunainen. Vaaleanpunaiset alueet on sitä brittiläistä imperiumia. No, Ranska oli Englannin pahin kilpailija tällä saralla. Algeria ja muu Pohjois-Afrikka oli niitä tärkeimpiä alueita Ranskalle, koska ne oli heti siinä Välimeren takana. Algeria tosi ei ollut varsinainen siirtomaa, vaan se oli suoraan osa Ranskaa, eli sillä oli niin kuin hallinnollisesti sama asema kuin millä tahansa Ranskan maakunnalla. Tämä oli sinänsä merkittävää, että sitten se Algerian kohtelu oli vähän erilaista. Ja sen takia sitten se Algeriasta luopuminen oli niin katkera paikka silloin 1950-luvulla ranskalaisille, että kun se oli tosiaan niin kuin osa heitä, että siirtomaista voitiin luopua, mutta sitten tämmöistä Ranskan osasta, niin siitä luopuminen oli niin raskasta. No, Afrikassa ranskalaisilla oli tämmöisenä suurena tavoitteena Senegal-Sudan linja, eli se taas olisi sitten ollut niin kuin itä-länsisuunnassa halkassut se Afrikan. Täältä Madagaskarin valtaus liittyi niin kuin osittain siihen. Ja nyt kun sitten tämä englantilaisten ja ranskalaisten suunnitelmat oli ristiriidassa keskenään, niin tämän seurauksena maailmanhistoria meinasi muuttua hyvin, hyvin suuresti, koska englantilaiset näki nimenomaan Ranskan pahimpana kilpailijana eikä Saksaa. Ja alun perin englantilaisten tarkoituksena oli liittoutuakin saksalaisten kanssa Ranskaa vastaan eikä ranskalaisten kanssa Saksaa vastaan. Ensimmäinen maailmansota meinasi alkaa nimenomaan tuolla Sudanissa, jossa englantilaisten ja ranskalaisten retkikunnat kohtasivat ja molemmat ilmoitti, että tämä alue kuuluu jatkossa sitten meille. Nämä meinasi ruveta sotimaan keskenään, mutta sitten ranskalaiset päätti kuitenkin luopua ja peräytyä, koska he pelkäs enemmän, tai niin kuin he pelkäs Saksaa vielä enemmän kuin sitä Englantia. Ja katsovat, että he tarvitsevat apua Saksaa vastaan tulevassa sodassa, ja näin ollen sitten se suuri liittokunta ensimmäistä maailmansotaa varten muotoutui semmoiseksi kuin se muotoutui. Indokiinan alue kuuluu Ranskaan. Täällä on siis Vietnamia ja muuta niitä Vietnamin lähivaltioita, Kambodžaa, tai Kambodžahan se nykyään on. Ja sitten Hollantikin oli merkittävä eurooppalainen siirtomaavalta nimenomaan sen Aasian saariston takia. Tämä oli silloin 1600-luvulla, tämä oli hyvin merkittävä, 1600-1700-luvulla. Ja Hollanti rikastui aivan valtavasti sillä maustekaupalla. Se kyllä menetti paljon sekä ihmishenkiä että sitten resursseja, kun laivoja upposi niillä pitkillä matkoilla. Mutta ne voitot, mitä siitä maustekaupasta saatiin, niin ne olivat aivan valtavia, aivan käsittämättömiä. Ja niinpä sitten Hollannissa nähtiinkin maailman ensimmäinen pörssiromahdus 1600-luvulla, mutta siitä ei ehkä tässä yhteydessä kuitenkaan kerrota. Eli se Hollannin alueet, niin ne on niinku täällä. No, sitten Saksa on vielä mainittava eurooppalaisista valloista, ja sen panos niin kuin imperialismin saralla on merkittävi oikeastaan siksi, että se ei ollut merkittävä imperialistinen valtio. Et kun Saksa yhdistyi, tai ensinnäkin se, että Saksa oli hirveän hajanainen sinne aina 1870-luvulle saakka, se yhdistyi vasta oikeastaan 1871, joten sillä ei ollut niin kuin resursseja kilpailla Ranskan ja Iso-Britannian kanssa. Ja sitten vielä senkin jälkeen, kun se oli yhdistynyt ja nousi niin kuin Euroopan mahtitekijäksi, niin sen pääministeri Bismarck oli sitä mieltä, että sen siirtomaihin ei kannata lähteä, että niistä on enemmän haittaa kuin hyötyä. Ja hän sitten näyttikin aina Euroopan karttaa ja sanoi, että minun siirtomaani ovat täällä. Että hän halusi, että Saksa keskittyy siihen Euroopan tai Manner-Euroopan poliittisen vallan saamiseen ja taloudellisen vallan saamiseen. Mutta sitten hän tajusi sen ja saksalaiset katso, että niistä siirtomaista on kuitenkin enemmän hyötyä kuin haittaa, ja sitten he lähti liikkeelle, mutta siinä vaiheessa niin sanotut parhaat palat oli jo menetetty. Että Itä-Afrikasta se Tansania, sitten
Tyynemeren saaristosta semmoisia pieniä lämpäreitä Afrikan länsirannikolta Namibia, eli täällä ja sitten tuossa tämä Kamerun ja sitten täällä tämmöisiä pieniä saaria siellä sun täällä tuossa myöskin yksi läntti. Mutta nämä Saksan siirtomaat oli tosiaan hyvin toisarvoisia, hyvin pieniä. Voisi ilkeästi sanoa, että suunnilleen tuota Tansania lukuun ottamatta ne semmoisia alueita, jotka ei muille ollut kelvannut, tai jotka oli niin kuin vasta viimeisenä heidän toivelistallaan. Tänäkin Tyynemeren saariston saaret, joita saksalaiset valtasivat, niin niissä ei ollut juuri mitään. Että niistä ei niin kuin hirvittävän paljon hyötyä ollut. Mutta kun mainetta ja kunnia valtiolle piti hankkia, niin sitten valloitettiin se, mitä voiti. Oli sitä suurta hyötyä tai ei. No viimeisenä sitten Venäjä. Ja Venäjän osalta voitaisiin sanoa, että se poikkesi näistä muista, tai Venäjän strategiat, Venäjän toiminta oli hyvin erilaista kuin muilla, että Venäjä ei laajentunut meren taakse. Että se laajeni nimenomaan maita pitkin. Tietyllä tavalla voi ajatella, että Suomen tai Puolan valtaus sitten tänne Turkin suuntaan Keski-Aasiassa täällä tapahtuva eteneminen, myöhemmin tietysti sitten Korean suuntaan eteneminen, jonka japanilaiset pysäytti, niin se heidän siirtomaavaltansa ilmeni niin kuin sillä tavalla. Ja he ei hankkinut varsinaisia siirtomaita, vaan liittivät ne alueet niin kuin suoraan itseensä. Alaskakin kuului Venäjään silloin, kun se kuului, mutta se oli sitten poikkeus, josta hieman lisää vähän ajan kuluttua. Eli just tämä, että se laajeni maata pitkin eikä merten taakse. Ja tosiaan se, että ne ei ollut niin kuin siirtomaita, ne ei ollut tämmöisiä erillisiä osia niin kuin kaikilla muilla siirtomaavalloilla, vaan ne liitettiin nimenomaan tähän äiti-Venäjä-yhteyteen, että niistä tuli elimellinen osa sitä Venäjää. Et se Alaska, sinne tietysti mentiin meren taakse, mutta ne yhteydet sinne oli niin hankalia, se oli, katsottiin, että siitä ei ollut riittävää hyötyä, ja sen takia se myytiin sitten Yhdysvalloille. Yhdysvalloille ja tietysti sitten myöhemmin sekä Venäjä että Neuvostoliitto katuvat hyvin, hyvin paljon sitä, että se Alaska myytiin, ja etenkin koska se myytiin hyvin halvasta hinnasta, mutta jälkiviisaus on tietysti hyvin helppoa, ja Veikko Huovisen sanoi kaikkein imelintä mallia sitä viisautta. Alaskan viimeinen kuvernöörihan oli muuten suomalaissyntyneen, että jos ajatellaan näitä tämmöisiä Venäjän siirtomaita, joita nyt hyvin laveasti termiä käyttää, voitaisiin ajatella, että Suomikin oli, niistä tosiaan voi nämä, niin kuin suomalainenkin saattoi nousta hyvin korkeaan asemaan täällä Venäjällä. Yhdysvallat ei ollut varsinainen imperialistinen valtio, vaan vastusti sitä imperialismia hyvin suuresti, mutta toisaalta sitten aina tilaisuuden tulle laajeni. Esimerkiksi vaikkapa Kuuba oli jonkin aikaa Yhdysvaltaa osa ja sitten sen niin kuin käytännössä vasallivaltio. Ja Havaijin Yhdysvallat valtasi ja sitten kävi sodan Espanjaa vastaan ja valloitti Filippiinit. Filippiinithän kuului Yhdysvaltoihin aina toisen maailmansodan jälkeiseen aikaan saakka. Näin, no tässä oli tämmöinen syventävä tietoisku näistä muutamasta imperialistisesta valtiosta.